Johannes 3, 36. Hän, joka uskoo pojan päälle, on iankaikkinen elämä. Hän, joka ei usko poikaan, ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällään. Tämäkin Raamatun kohta on usein käännetty monessa Raamatussa hyvin toisella tavalla. Esimerkiksi, jossa lukee, että joka ei usko poikaan, niin siinä on monta kertaa laitettu, joka ei usko ja ole kuulijainen pojalle. Tai sitten pelkästään ei tottele poikaa tai ole kuulijainen pojalle, ei ole näkevä elämää. Siihen on laitettu teot mukaan uskon sijaan. Siinä on sekoitettu kreikan sanat pistos ja pistia. Mutta vanha kuningas Jaakon Raamattu, vanha Biblia ja jotkut muut raamatut puhuvat aivan oikein. Hän, joka ei usko poikaa, ei ole elämää näkevä. Tämä on yksi niistä jakeista, joita monet saarnaajat ja opettajat eivät lainaa, saarnaa tai keskustele, niin kuin asiaan kuuluisi. He saattavat viitata Johannes 3,16 ja kertoa sinulle, että Jumala rakastaa kaikkia nykyisessä muodossaan. Mutta näin ei ole Raamatussa. Johannes 3,16. Jumalan rakkaus on menneessä muodossa. Raamatussa. Raamatussa Jumalan rakkaus ilmestyi pelastumattomalle maailmalle Golgatalla ja ainoastaan siellä. Roomalaiset luku 5 jakeet 6-10, toinen korintolaiset luku 5 ja 19-21, kolossalaiset luku 2 jakeet 12-15, 1 Pietari 1, ensimmäinen luku jakeet 19-21, toinen luku jae 24, kolmas luku jae 18, ensimmäinen Johanneksen kirja luku 3 jae 5 jae 16, luku 4, 9-11. Tämän jakeen mukaan Jumalan viha pysyy jokaisen Kristuksen hylkäävän syntisen päällä, tämän maan päällä, joka ei suostu niihin ehtoihin, jotka esimerkiksi roomalaiset luku 4 ja 15 ja 5 ja 13 ilmaisevat. Roomalaiset 4 ja 15 sanoo seuraavaa. Koska laki saa aikaa vihaa, missä ei lakia ole, siellä ei ole rikkomustakaan. Ja roomalaiset 5 luku jae 13. Sillä lakiin asti synti oli maailmassa, mutta syntiä ei lueta, kun ei ole lakia. Aamen. Kun Jeesus kuoli mun puolestain, niin pois on huoli ja syytteet lain. Hän maksoi velat syntieni, on siinä vanhurskauteni. On armo suuri, ja uskossa saan siinä juuri mä asua. On veren armo autuuteni, se peittää kaiken kurjuuteni.